Hej, minun nimi on Khalil. Olen opiskelija. Tänään haluan kertoa minulle tärkeästä asiasta. Se on harrastukseni kriketti. Kriketti on jukkapeli. Kaksi joukkuetta pelaa toisiaan vastaan. Joukkueessa on 11 pelaajaa. Pelissä on lyöjä, hittäjä ja kenttäpelaajia. Tavoitteena on saada enemmän juoksua kuin vastustajajoukkue. Kriketti on hyvin suosittu monissa maissa, erityisesti Etelä-Aasiassa. Kriketti on minulle tärkeä harrastus. Se auttaa minua pysymään aktiivisen ja terveenä. Pelaaminen parantaa kuntoa ja jaksamista. Se auttaa myös vähentämään stressiä. Kun pelaan krikettiä, tunnen oloni rennoksi ja iloiseksi. Kriketti kautta tapaan uusia ihmisiä. Olen saanut paljon ystäviä tämän harrastuksen avulla. Opin tekemään yhteistyötä muiden kanssa. Opin myös kärsivällisyyttä ja vastuun ottamista. Jokaisella on oma roolinsa ja jokainen on tärkeä. Aloitin kriketin pelaamisen lapsena kotimaassani. Pidin lajista heti. Pelasin ystäväni kanssa koulun jälkeen ja vapaa-ajalla. Kriketti oli suuri osa arkeani. Nykyään pelaan krikettiä Suomessa ystäväni kanssa. Harjoittelemme yhdessä säännöllisesti.